Joo, jalkapallo voi nostaa aika erikoisella tavalla ylös. Ja tää on yksi semmonen tapa, ehkä mikä on vaikeimmassa päästä, mutta kuitenkin suhteellisen haastava. Pallo edestä, vetää taaksepäin ja samalla hyppää vasemmalle jalalla ylös. Päin se oikea käden toista päin. Ymmärrätkö? Haluatko kokeilla? Oh. Se oli hyvä. Sitten se oli ihan oikein. Haluatko joku muu? No joo. Ja kun saat sen mukaan, niin se on siinä. Loistavaa. Nyt on sun vuoro. Tee perässä.